No niin, tervetuloa kahden tähden reissun pariin. Me vedetään jäätävin roadtrippi keskellä kesää! Boom! Mä oon Yle Kioskin toimittaja Aleksi Rantama. Ja mä oon Intti Storit podcastin Lloyd Libis. Mikä toi on? Tänä kesänä me räjäytetään pankki, siis kuvainnollisesti, ja lähdetään yhdessä tien päälle. Reissukohteet me vedetään hatusta teidän, eli seuraajiemme ehdottamien kohteiden joukosta. Lähde meidän messiin. Tää on kahden tähden reissu! And the train keeps rolling on. Hei, äkkiä turvapäin. Onko tuota väliin mihin päin vai mennäänkö tosta vaan raasti? Jos tätä autoa kattoo, niin meidän kannattaa ajaa ensimmäisen ihan paaliin viemään tää. ei mut oikeesti. Lesbireilijät, täytyy päästä Kehä Kolmoselta ulos ja sen jälkeen voidaan miettiä lisää. Yes sir. Eikö heitetä joku levike sitten, että saadaan tää limusiini parkkiin. Okay. Ja mennään tonne toimiston puolelle katsomaan, että mikä on meidän ensimmäinen kohde tällä kahden tähden reissulla. Hi Captain! No mennäänkö kattoo? No tervetuloa lemmen pesään! Nyt on rajun näköistä mestaa. Hei, ihan mukava tämmönen. Tiedätkö sä mummolan vintti? No heti täältä huomaa, että täällä on käyty vaikka missä. Siellä on ilmeisesti vessa. Anna mä tuon katto. Toi ei välttämättä toimi, koska täällä on potta. Siis voin kertoa, että mä en kyllä ala paskantaa mihinkään pottaan täällä reissulla. mä paskan tää. Hei, polaroidkamera, sänkykin oikein. Mahdutaanko me molemmat? Olispa romahtanut, niin oltais saatu. Hello! Mitäs se on säästö? Siinä on joku kirjekin. Moikka Aleksi ja Lloyd. Tässä vähän rahaa matkalle. Mitä mahtavinta reissuapojat, terveisin tuottaja. No on kyllä vitu. No niin Lloyd. No mennä. Homman nimi olisi tosiaan se, että katsojat lähetti meille outoja ja mielenkiintoisia matkakohteita Suomesta. Ja ne on tosiaan täällä lapuilla aikamoinen kasa, niin kuin huomaatte. Ja täältä sitten me arvomme ensimmäisen matkakohteemme. Aika jännät paikat. Oi. Sieltä tulee joku Malminova. Tää Nummelan lentokin. Oh! Mikkeli! Eli Mikkeli vahakabinettiin! Se mesta on semmonen, minkä sä haluut nähdä livenä. Lähetään tsekkaamaan. Siis mistäs, onkohan meillä karttaa? Mihin vittuun sitä karttaa? Mä oon vanha kartan lukija, tiiäks sä? Ei, sinä olet siis vanha kartan lukija. Intissä luin karttaa. Sä olet sääaliukseeni. Hei, mä asun tuolla. Joo, sä asut täällä, eli Helsingfors. Me ollaan about ehkä tossa. Ja Mikkeli. Tossa on Mikkeli. Kato. Vanha kartan lukija. Siis mä nää tiedän. Järvenpää, Lahti. Heinola. Apulainta siellä ja Mikkeli. Se on V-mainen baana, siinä on ihan helvetistä kameroita. No pääseekö tällä edes niin kuin että tulis sakot? Lähetään Mikkeli. Mikkeli it is. Jos sus tehtäis vahanukke, niin miltä se näyttäis? Mitä se niinku tekis? Millaiset vaatteet? Jos tuolla on semmonen niinku matkamuisto myymällä, niin siitä vois ostaa semmosia mini-vahanukkeja meitsistä. Mä haluaisin semmosen niinku tosi arkisen, mitä vois käyttää kynttilänä. Ai niin kuin avaimu? Ei, kun semmosia kynttilöitä. Voi laittaa Lloydin, tiiäks. Voisitko sä polttaa itse? Tukkatupsu, tiiäks silleen. Ai saakka. Se on käytännöllinen. Tää olis kyllä kova. Kato, miltä se tuoksuis se sun kynttilä? No helvetin hyvältä tietenkin. Totta kai. Niin. Mun vahanukella olis se olisi niinku sellainen kalsarit jalassa. Tietysti pieni tämmönen pömppövatsa siinä. Sit keskiolut ja pleikkariohjain. Se olisi ihan täydellinen. Joo. Ruokatilaus olisi niinku just vetämässä. Jep. Tiedätkö, mä keksin semmosen jutun, että annetaan Fortunan päättää kumpi valitsee safkat. Heitetään kymppi ilmaa, kruuna vai klaava? Klaava. Ei, siis mä hävisin. Mitä tää nyt tarkoittaa? Tää tarkoittaa, että mä päätän, mitä sä syöt. Ympäristö ajatellen, me tullaan kuitenkin kuljetaan tommosella vanhalla autolla. Sä siirryt tonne kasvisosastolle. Et ota mulle mitään kasvisosastolle. Kasvispihviburger, joo. Sä saat sen aterialle. Tällä ei ollut mitään tekemistä niinku sen kanssa, että mä olisin halunnut sulle kettuilla, vaan tää pointti on ympäristö, Aleksi.
No ehkä se on hyvä. Täällä olisi herralle full on. Sulla on tommonen. Täällä on joku tämmönen, mä en edes tiedä mikä tää on. Mutta tää oli kuulemma nyt joku suosittu. Tässä on joku tuhtihöystö. Otatko sä ensimmäisenä? Mä otan ensi puren. Tää tuoksuu ihan ok. Onko noin hyvä? Nyt on todellinen yllättäjä. Huhhuh. Tää on kova. Ois kaatuu. Mä odotin 1,5/5. Mutta tää on joku 3,5. Tää saattoi olla multa virhe, koska nythän the game is on. Sanotaanko nyt näin, mä en halua siis alkaa fronttaa tiiäksä visulahtelaisilla, mutta tää ei nyt näytä ihan välttämättä miltään sykkivältä metropolilta. Ei oo niin sanotusti sesonki vielä päällä. Vähän on tota vielä niin sanotusti puista puuttuu lehdet, mutta let's see. Yes sir! Siinä se on. Welcome till Vahakabinetti. Tervetuloa Vahakabinetti. Peremmälle herrastakin. Ai ai, kato kuka tuolla. Tän noisin I did not have a sexual relationship with that woman. Paavali Kutonen. Hän on jo... Taitaa Victoria, olla. Joo. Victoria, kyllä. Eihän se mihin sä menit? Hei, missä oot? Mun tyyllä! Mun tyyllä! Oi, oli tuo. Lakki päästä. Sauli Niinistö on pidempi kuin Aleksi Rantapaa. Koska nämä on yhden suhde yhteen. Nämä on täysin samannäköisiä kuin nämä ihmiset oikeasti. Vai mitä, Sauli? No tuota... Sanottakoon, että... Aleksi Rantamaa on pitkä, mutta ei niin pitkä kuin minä. Kova. Siis tiedätkö, kun tuolta vähän kauempaa kattoo, niin tuo näyttää ihan aidolta. Meillä on Jarno Donnari. Onks nää ihan niinku... Älä nyt koske mihinkään. Herran Jumala. Museossa ei saisi ikinä koskea mihinkään. Paitsi jos on erikseen lappu. Tsot. Huuda! Missä ne rahat on? Missä ne rahat on? Oikeesti sä paskot tähän paikan kanssa. Missä ne pyrkät on? Missä ne on? Ei pyöritä! Se on Elias Lönnrot, et sä voi puhua sieltä. Oliko se Ele? Runeperi löytyy. Minne Kant? Feminist Kant. Siinä on Sibe. Eihän näis mitään vikaa oo. Eili, tiedätkö tästä feissistä Sibelle maistu märkä. Meinaatko sä, että se jois mutkin penkiolle? Meipä tohon viereen ja oteta poski-tsekki. Kyllä Sibelius vie tossa niin, niin sanotusti isomman mugi. Siis... Olemme nyt saapuneet tänne etulinjaan, jossa raatteetien kaistelut käyvät kiimaavillaan. Taustana oli alikersatti Lahtinen. Lahtinen, kommenttia, miten sota kulkee. On se perkele, kun tulee Morvula ja Iippalakkia tuolta, mutta kaikki on nujerrettu. Kiitoksia takaisin Paljolaan. Nyt tos vääkiin. Suomalaisen urheilun suuret nimet. Kato, toi pää on vähän kuumottava tuolla. Toi on ennen Mertarantaa kyllä veivannut toi kamera. Se on siis puhuva pää. Marja-Liisa Kirvesniemi! Latua! Onks Harri siinä? Oh. Ja nää kledjut, niin nää ois tänä päivänä niinku swag. Siis mä olin just sanomassa, että epäironisesti mä rokkaisin tota outfittiä. Paljon sun outfit maksaa? One by one, aloitetaan monoista. Mitäköhän noi hiukset on tehty, tiedäksä? Ne on niiltä alkuperäisiltä tyypeiltä otettu siis silleen, että ne on leikannut tukkaa ja sitten niistä tehty. Nää on ihan orkkis. Siis väität sä nyt mulle, että ne on aitoja hiuksia? Mika Häkkinen on kanssa Intti-storin miehiä, kuten huomaat. Silloin täytyy myöntää näin reservin vänrikkinä, että jos minä jotain ajassa kuuntelen, niin se on Interstore podcastia. Mä en nyt kyllä tykkää yhtään, että näin kosketaan. Teemu, mikä on sun suosikki podcast? Mikä keissi kuulemma? Ei joku. Kuka käytti dopingia Lahdessa? Ei Jani Sievinen. Ei. Sievinen. Sievinen on puhdas. Tää on aika veikeä ilme. Niin no, pitelee stondista. Did you guys know that you're on film right now? You ready? Mitäköhän Beatlesit tekis, jos ne tietäis, että ne pääsee kahden tähän reissuun?
Hei, nyt paukkuu Beatles teilläkin kerrankin teostoon. Sanos joku, sano yksi Beatlesin biisi. Wonderwall. Otetaanko viihteen kenttämiehen Veskun kanssa teet se selfie? Onks sulla käynyt? Hei! Meillä on se Polaroid siellä autossa. Kila, oisko kuin makea ottaa Polaroidin? Otetaan Polaroid selfie. Vesku kuvassa. Oh. Loili kuvassa, Aleksi kuvassa. Kaikki kuva. On aika jymäkkä toi suu. Pikkusen välähti. Salama. Hei Venä, kato. Show me the money. Money shot! Tästä tulee aika hyvä. Oh. Visulahden vahakabinetti. Koluttu läpi. Miten tota vastasi odotuksia? Positiivinen yllättäjä. Siis parempi kuin mitä odotin. Tai niinku, mä luulin, että nämä on paljon niinku ei näin autenttisia. Jep, siis mäkin olen positiivisesti yllättynyt. Ja mä voisin antaa 2 tähden reissun hyväksyntä hylkeen. Ja seuraavaksi me lähdemme pohdiskamaan, missä me olemme yötä tänään. Aha, meillä asuntoalta. You're right. Se voi... mitä sanoo sääolipseri? Rupeeko satamaan? Jatso sanoo, että tää tulee ihan just vettä. Mä en oo ihan varma, että kestääks toi meidän niinku nelirenkainen vessa. Oikeesti. Jos tänään vähän satsataan ja otetaan tosta tommonen mökki. Joo. Ja sitten satamika sotaa. Nähdään vuotaaksi. Aamulla nähdään sitten vahingot. Niin, korjataan. Se mikä voi korjata huomenna, niin korjataan huomenna. Tehdään Jeesus-teipillä. Jos ei sitä saa korjattua Jeesus-teepillä, niin vittu laita lisää Jeesus-teepillä. Yep. Mä veikkaan, että niitä avaimia saa tuolta kabinetin puolelta. You're damn right. Badabum. So Jörvi. Mökki numero 10. Ehkä mä oon tää kartan lukija tässä. Absolutely. Se on niinku... Elikkä... Tässä. Eikö se tonne päin? Toi nyt olis ollu vika. Oh, niin, aivan, se on... Absolutely. My apologies. Se on siellä. Joo. My... Solmussa! House number 10. Siin se on. Nolla. Nolla puuttuu. Se on house number 1. Niin, no, ykkös... Täällä on bileet tänään! Vamo! Honey, I'm home! What? Kaupunginjohtaja, ulos virastotalosta! Siis annan 10, jos tiedät, mikä mesto tää on. Se olisi niin härskiä, kun sä syttyisit tulee.